Tervee! Kuulikas, kun mun ääni on tällas muuttunut. Tässä tänään olla treenit ja pitkästä aikaa laulaa. Ja sitten olisi pari coveria, mihin pitäisi mennä mukaan ainakin yksi. Sitten muitakin ääni on tällainen. Tietysti kello on 27. Mutta elokuva. Kolme asiaa, mitkä ärsyttää elokuvista. Tämä on kyllä kiva aihe, ei ole niin deep, mutta nämä on kyllä deepejä nämä jutut, koska kaikki katsoo leffoja. Ja yksi, mikä mua ärsyttää ihan törkeästi, on se, että kun on näitä elokuvia, ja sitten niissä on aina nämä hempeät rakkauskohtaukset, ja ollaan vähän pussailtuja silleen, tiedätte. Ja sitten nukahdetaan. Sitten se ollaan niinku, sitten näytetään kuvakohta, kun se on tällä lailla kainalossa sitten. Ja sitten se kaveri lähtee siitä pois ja toinen on tällä lailla näin ja sitten se ei herää ollenkaan siihen ja sitten se lähtee pukemaan ne vaatteet pois ja se ajatellaan, että se on ihan normaalia. Mut mä sanon itse sillä lailla niinku, mä oon 21 vuotta ollut naimisissa. Ja mä voin ihan oikeesti sanoa, ja ketä nyt tahansa on parisuhteessa, niin yrittäkääpäs nukkua sille, että toinen on kainalossa. Yrittäkää oikeesti alkaa nukkumaan silleen. Mä sanoin, että te kovia jäbiä jos, tai kovia tyttöjä ja kovia ootte, jos 10 minuuttia pystytte olemaan. Vitsi, mä sanoin, että 5 minuutin aikana alkaa puutua käsi niin pahasti, että sun on yksinkertaisesti pakko vaan muuttaa sun asentoa. Ja 10 minuutissa kukaan ellei aina tyrmäystippoja, ei nukana vielä niin sikeesti, tai ainakaan moni, ja toinen vaan hipsii menemään. Voi niinkin käydä, mutta se ärsyttää oikeasti. Kokeekaa, kun ennen taas sellainen kupa. Sitten monet parisuhteet varmaan, ja varsinkin ajattelee romantisoida, että miksi me ei koskaan nukuta tolleen, voi kun ei. Kun ei vaan pysty, kokeekaa, ei tuu mitään. No, toinen asia, mikä ärsyttää, on se, että kattokaa vaikka toi Transformers-leffa tai joku tämmöset leffat. Ja mä dikkaan tommosista kunnon action-leffoista, mä dikkaan kunnon vuoropuheluista, mutta mä en tosissaan dikkaa niistä, kun ne tehdään yhdessä, taistelukohtaukset. Kun mä ärsyttää siis megaluokan taistelukohtaukset, joissa sitten se keskustelu on semmoista tohtoritason väittelyä. Ja sitä jatkuu monta minuuttia. Sitten sä et enää tiedä kumpaa sä niinku seuraat. Seuraat sitä väittelyä vai sitä taistelua. Ne on molemmat ihan makeita, mutta sä oot ihan pihalla, kun se on käytännössä mahdotonta oikeesti mennä tappelemaan. Tai mun mielestä ainakin on mahdotonta. Että supersankarit ja kaikki on niinku supersankareita. Mut älytöntähän se on. Joo, se ärsyttää. Kolmas asia, mikä mua ärsyttää noissa leffoissa, on se, että nämä yleensä ne näyttelijät on ihan törkeen rikkaat. Kaikki sen tietää. Ne saa joku 100 milliä per leffa. Niillä on fyrkkaa ihan törkeästi. Mut sit kun ne pääsääntöisesti näyttelee taviksia, niin ne tavikset, mitä ne näyttelee, niin nekin on ihan törkeen rikkaita. Kiinnittäkääpä huomioon oikeesti. Aina on asianajajaa, on lääkäriä, on tuottajaa, on firman johtaja, toimitusjohtaja. Ja sitten ne asuu aina semmosissa niinku, enäs mä näytä. Niiden asunnot on tässä itse asiassa niin hyvä, kun mä kävelen, niin niiden asunnot ei ikinä oo tollasia. Ei ne asu tollasissa. Ei edes tollasissa. Vaan niinku tollasissa. Toi on itse asiassa vaatimattomin kämppä, minne sä saat Mel Gibsonin. Ehkä suositeltuu. Ja ehkä noilla, jollakin noista autosta suostuisi ajamaan. Ymmärrätkö, mä ajan takaa. Et se ikinä näe niitä toisessa kämpässä kuin minä, Eetu tai kumppanit. Tai sitten kun näin näyttelee niitä. Ja niillä yleensä menee aina hirmu hyvin siinä. Ne on hirmu sellaisia, tai kaikki on ihan tosi hyvin. Ja sitten kun ne näyttelee tamiksia, mikä käy niinku raksahommissa, ajaa autokuskeja, asuu semmosessa vähän pienemmässä. Sitten asiat on ihan niinku, siellä on vähän jo semmosia niinku white trash jo heti.
Että eikö Jenkeissä sitten oikeesti oo mitään siitä väliltä? Onko sitten kaikki ihan hemmetin köyhiä? Ja sitten on siinä vähän parempi osasi. Tää mua ärsyttää. Oletteko te kiinnittänyt huomioon? Jep. Mut tällainen. Kiitoksia. Ja kiitti uusille tilaajille. Ja kaikille. Ja käykää katsomassa vajaa tusina. Mä laitan sen tonne noin. Jos et ole kiinnittänyt huomioon, niin se on nyt pohkaissut. Käytiin Eetu. Paljasti, että se on ihan mökkireissu, mutta se on vissi aika mielenkiintoinen, kun siellä on kuitenkin 10 vlogaajaa. Tai 90 niitä nyt sitten kaiken kaikkiaan. Kiitos, moi!